Kirja on heillä. Ole kiltti ja ole varovainen. Ole. Ole. Ja ole varovainen. Tämä. Takki. Istu. Ole varovainen, tee on kuumaa. Nämä housut eivät istu. Tuo biisi on tosi hyvä. Biisi. Svengaa. Kuin. Hirvi. Onko kirja heillä? Tämä. Mekko. Ei. Istu. Tuo hai on hyvä pokerissa. Onko se karhu? Ole varovainen. Kirja on sinulla. Miksi? Tuo. Hai. On hyvä pokerissa.